más duro a cacuf. Ya pitas en pata. Hopsua harmittaa, kun hopsu kastuu niin paljon. Pitääkö sinä taas nyt pestä? Meni vähän kroolaamaan tonne ruokaa. Oliko se siinä? Ruokailu. Silloin otatko sä? Mauvelit. Niin, hopsu on mennyt. Onko sä taas mennyt uimaan? Oletko sinä hopsu taas mennyt uimaan? Siihen kohtaa vähän. Se on kova syömään. Joo, Olli lähti tänne kauan. Heränen aika huomasin juuri, että minä olen pitkällä. Hei, Olli! Täällä on jo vielä ruokaa, jos haluat. Haluaisitko vielä ruokaa? Haluaisitko se vielä? Hyvä.